86 vuonna 6. Loimansittari oli melkein uus. Faija takkasi mutsi pesis mailalla. Mä karjuin vain apua, mutta faija näytti keskari ja sanoi me penistä saatanan havina. Ahtus sun. Ukki kertoi kaljavarkasta, siitä vitun naapurin kersasta. En mä tuolloin rockista tajunnut, nautin vain tupakasta. Faija anna mun kannot tän sorsatien. Sararartu viskari lauloi tuntematonta potilasta. Kuule mun toive, mä haluan pois. Kesä loppui ja mulkut ympäri leikattiin. Fuck you bitch eri terrassas. Mutsi paskanksi omenoita lol. 88 ostin nahkasandaalit. Ei tule enää reikiä sukkiin. Vanhemmat eros ja Nokia myytiin kympillä. Kuule mun toivo. Tää on ihan turhaa sana perseillä. Tilatkaa mun kanava tai tapan teidät. Muista jakaa fasessa. Kävin eilen ajamassa mopolla. Aika paska valokuva. Katsoin eilen Aladin Jafarin paluun ja suututtaa, kun Jafar kuoli, joten hänen kuolemansa kostaan. Alapuju ei myy 6 kertaa 6 on 12 korvaraiskaus. Siis lopeta ja me etsi joku muu. Meidän Sierra oli melkein uuni. Ja hänen enää kävin eilen ajamassa mökkitien. En muista mut minne vittun se vie. Kauan ei Jukkikaan kerro enää sodasta. Se pois on päässyt sodista. Ei Jukkikaan kerro enää sodasta. Se kasvaa kasvatuslaitoksessa. Nyt vittu se turpaki. Nyt sinun ei enää tarvitse käyttää aikaa ruoanlaittoon useita tunteja päivässä. Tilaa itsellesi ruudussa näkyvästä numerosta Aromipesä. Säästät aikaa ja vaivaa. Soita ruudussa näkyvään numeroon ja tilaa täysin kotimainen, kestävä ja helppohoitoinen Aromipesä hintaan 195 markkaa. 2 Ostan.